Nätti keli. Vähän morjesta. Say hello to Finnish fans. Not all, already finished. Yeah, no problem. Yeah, here's the sleeping place and one more. And all is good. Oh yeah. Okay. So. Mut tossa on the real racetrack. Niin. The toolbox is here. Ah, yes. Yeah. I solved the truck, I think, 1 year ago. Yeah. I slept inside also. Ah, you slept inside? Yeah. Yeah, when we load in the bikes. Yes. Now we put the bikes here now. It's okay. More safe when you're on the road. Yeah. Yeah, going back. Yeah, in the past we had a lift, but now we just have it. Yeah. So now we went some. No, kyllä Iveco on silti Iveco. Vaikka on tossakin kyllä, Gregorilta. Sponsored by Gregor. You need to take this part also, right? World champion. Yes. For sure. Last year world champion. Yeah. First two riders in the ranking was MTM Racing Kawasaki. Yesterday was practice in Barcelona. Yeah. And we have second and third. Oh, yeah, that was good. Good results. Yeah. Jaa, good job. Joo, siinä oli Ludon traileri, MTM Kawasaki, Official Kawasaki Factory Racing. Ja tosiaan Ludon tiimi otti viime vuonna 300 supersportis maailmanmestaruuden ja hopeeta. Molemmat kuskit oli ykkönen ja kakkonen ja sit vielä sen kolmas kuski. Oliko se niin, että kolme kuskia top 10 taisi olla? Ihan hyvä kausi oli 2020. Ja nyt käydään vähän kaupassa taas ennen kuin sit suunnataan Lommelin vetää. Tänään siellä on itse asiassa pikkainen yllätysvieras meidänkin videolle tulee blogiin ja erikseen vielä pieni haastattelu. Et vähän reenikaveri meikäläiselle ja monelle teillekin tuttu. Et kannattaa, miten ne sanois, stay tuned ja pysykää kanava. Meneekö liian offisiaaliksi? Ei. Pysykää laitettuina. Kyllä. Stay tuned. By Mototyning Mall. Ja säähän meitä suosii tänäänkin. Luvattu 2-4 aurinkoa. Eilen oli nätti keli kanssa ja sitä ennen. Kyllä nyt kelpaa vetää käteen. Täällä alkaa jo. Saatana, nyt tommosiakin olet tullut sitten. Ja niin se vielä piti sanoa, että tossa rekassahan on ne parhaat sängyt, et missä on ikin nukkunut. Et joskus kun tuli vuokrattua toi kämppä täyteen Suomi-rossareilta, niin silloin tuli itse nukuttua siinä rekassa. Ja se oli kyllä melkein paras paikka nukkua siellä. Täällä sitten taas Lommelissa vaihteeksi ja tänään varmaan lämpimin päivä tähän mennessä, semmonen 25 raateria varjossa ja Suomi pojalle oikein hyvät treenisäät. Ohjelmassa tänään todelliset Big Nine Partit. Täällä on iso YC2 kappaleen vetämässä. Lykkeri tuli tänään kans syöttää. Ja aika lämpöstä. Mm-hmm.
Like one lap, then this arm, the second lap is this arm, and then is the third lap is the bridge. Because in Finland we have veteran age 35. You can do also veteran. I have 450 frame with a two-stroke engine. And I need smaller ones. I think it's the same guy I call. It's only 300 kilometers from my place, so it's not so far. Tosiaan nyt tän viikon vähän iskare duunattu, että sain testiin tuossa alkuviikosta ja parani standardeista huomattavasti mitä oli, että varsinkin perä ja keula meni pikkusen liian kovaksi, että nyt käytiin just tekee uudet setupit siihen ja nyt ollaan lähes testaamaan lommeli, että jos olisi vähän herkempi se keula ja vähän yrittänyt kans muokkaa pyörän ajoasentoa silleen, että se menisi pikkusen niin kuin perä alhaalle. Mä oon tottunut ajaa sille monta vuotta ja se on tuntunut hyvältä ja ollaan testattu se homma. Niin, nyt sitten tänään selvii, nyt kun mennään tästä suoraan lommeliin, että miltä keula vaikuttaa ja miten uudet setupit, miltä ne tuntuu. Tää saa kaiken näköistä syvää kavaraa sieltä. Tämmöistä ja... Joo, suunnitelmien muutos, että lommeli olikin vedetty flätiksi ja nyt sitten lähdetään moliin kohti ja se onkin lenkkipäivä, että huomenna sitten uusi yritys. Siellä on kuitenkin porukkaa tänään, että huomenna sinne on tullut jarrupatti ja patti muutenkin, niin pääsee vähän koittaa, että miten kepit toimii. Ei se mitään, lämmin keli taas yli 20 astetta. Ei tässä auta kuin nauttia ja hyvä lenkkikeli ja katsoa, jos keksis vähän jotain muutkin tekemistä. Vain olut puuttuu. Yhdet kädet. Se on nyt jakarillakin vapaa päivä vähän niinku kaikki on ready huomiselle. Niin auto on ihan siihen pakattuna, ready to go. Tulikin vaihtu rossipyörä tähän maantiekonkeliin. Täytyy lähteä vetää lenkkiä. Tässä on meikäläisen kuntopiirimiljö tällä hetkellä. Ei auta kuin punnertaa vaan. Kiitos taas kun tsiikasitte video.